Kutsuisin nyt meidän päävieraamme, kunniavieraamme Sirkku Hiltusen tänne lavalle sanomaan muutaman sanan tästä ohjelmasta. Kiitos. Hauskaa holia kaikille. Nyt mä toivoisin, että Anu jatkaa tällä englannin kielellä, koska mä menen muutenkin sitten ihan sekaisin, kun yritän sekä suomeksi että englanniksi tässä. Että kyllä minä osaan englantia, mutta haluaisin kuitenkin, että Anu kääntäisi. Haluatko kääntää tästä? Minä käännän lyhyesti. Okei. Eli olen Sirkku Hiltunen, Tampereen kaupungin kulttuuripalveluista, olen kulttuuriohjaaja. Ja työhöni kuuluu tällaisten ihanien elämysten saaminen, katsastaminen ja kokeminen. Mun työni on aika kivaa. Mä saan käydä tällaisissa hienoissa tapahtumissa ja ottaa sitten myöhemmässä vaiheessa yhteyttä tapahtuman järjestäjiin ja mahdollisesti voidaan sitten tehdä yhteistyötä Tampereen kaupungin kulttuuripalveluiden kanssa. Sirkku says that she really has a pleasurable job. A great part of her job is actually to attend excellent events like this one, and then later be in touch
with the organizers for possible future cooperation. And she is working at the Cultural Services of the City of Tampere. Sorry, I forgot most of it, but this is just briefly. Yes. No, se oli sillä pähkinänkuoressa. Ja nyt olen jälleen saanut sellaisia kokemuksia, joita en ole ehkä aikaisemmin saanut näin valtavan hienoja, mitä nyt on nähnyt tässä intialaisen kulttuurin kautta. Ja tämä tapahtuma kyllä jää mieleen ja toivoisin tämän yhdistyksen kanssa mahdollisimman hedelmällistä ja hyvää yhteistyötä, että tulevaisuudessa voitaisiin tehdä niin kuin jakaa niitä vastuita hiukan ja että tämä yhdistys löytäisi myös nämä kulttuuripalvelut, Tampereen kulttuuripalvelut, niin pyritään semmoiseen niin kuin yhteyteen sillä lailla, ei niin harvoin kun voidaan kuvitella, että jos tulee holi, vaan ylipäätään vuoden aikana, jos meillä tulee mahdollisuuksia saada intialaista kulttuuria esille. Sirkku has been really happy about her recent contacts with Saptakam, and she wishes in the future to be even more in touch with this organization, and not only in the context of Holi, but if there are any possible other events where Saptakam could come and perform. And she's also hoping that there would be more discussion about the distribution of responsibilities. Ja aikaisemmin mitä Anu puhui siitä semmoisen monikulttuurisuuden merkityksestä myös täällä Tampereen kaupungissa ja ympäristökunnissa ja koko Suomessa tietenkin. Mutta nyt lähellä minua ja tässä Tampereen ympäristössä, niin mä yhdyn täysin siihen, että meidän pitää tutustua toisiimme, jotta tämmöisiä niin kun pystytään varomaan sellaisia tilanteita, että ihmiset tuntisivat jonkinnäköisiä lähinnä pelkoa. Mä luulen, että se on pelkoa kaikista lähimpänä se, ennen kuin sitten tulee semmoinen vihainen reaktio jossain asiassa, joka sitten liittyy tämmöiseen ihmisten väliseen kanssakäymiseen. Eli juuri kulttuuri on semmoinen mahdollisuus löytää toisiamme ja olla pelkäämättä toisiamme ja sitä kautta löytää semmoinen yhteinen sävel. Was telling that getting to know each other is the most important part in multicultural work, and it's a process that often takes some time. And in order to avoid some angry or aggressive responses to multiculturalism, it is important that we organize events more like this, where we can be in true dialogue. Eli nämä edelliset sanat liittyen tähän rasismin vastaiseen viikkoon, jonka myötä sitten ollaan joka vuosi toimittu myös Tampereen kaupungin kulttuuripalveluissa järjestämällä erilaisia tilaisuuksia. Mutta mä luulen, että tullaan varmasti kohtaamaan samantyyppisissä tilaisuuksissa tulevaisuudessa, joten ehkä mun kannattaa jättää myös jotain sinnekin sanottavaa sitten tulevaisuuteen pitemmittä puheitta. Kiitos kaikille. Tämä on ollut todella hienoa ja tulen kertomaan tästä eteenpäin. The City of Tampere has been for many years organizing the week, been involved amongst others in organizing the week against racism. And we are hoping for future collaboration. Sirkku is leaving something to say for our next common event. Thank you very much.